Vielä hiukan pari sanaa tekniikasta tähän alkuun. Koska meillä bittipuoli kiukutteli klinikkaluennon aikana, niin ryhmäläisten äänet ei tullut mukaan. Sen takia mä teen tämän kokonaan nyt uudestaan yksin puheluluentona. Samat asiat kuitenkin löytyy kuin mitä pienryhmän kanssa tuli esille, mutta nyt ne tulee vähän nopeammin ja kootummassa muodossa. Mutta se siitä. Mennään eteenpäin. Treeni. Se luokiteltiin ihan jatkuvasti suurimmaksi riskiksi agilitikoiralle. Totta kai, koska agihallissahan suurin osa töistä tehdään. Ollaan esteellä tai esteette alla, esteette vieressä, päällä tai takana. Joka tapauksessa treeni oli se suurin uhka. Kaikissa keskusteluissa tuli kolme selvää kohtaa vastaan, mitä pidettiin pahimpina eräältä tapaa ongelma kohtina koiralle. Fokus merkityksessä, miten koira seuraa ohjaajaa, miten se lukee rataa. Eli minne päin se juoksee. Juokseeko se pää vinoon ja törmää sen jälkeen pujottelutolppiin vai mitä se tekee? Vai onko rata rakennettu niin, että koira luontaisesti esteen ylitettyään tai riippuen mikä este on ollut, niin suuntaa ohjaajan myötä oikealle esteelle ilman sen suurempia vilkuiluja etsimisiä. Se katsottiin yhdeksi riskipaikaksi. Kontaktit. Tämä oli mulle mielenkiintoinen tapaus. Ryhmä ei niinkään jakanut eri esteitä ongelmakohdiksi. Toki A-este oli melkoinen, vaan sellainen, minkä monet katto riskikohdaksi. Kun sen sijaan sitten taas yhteen ääneen todettiin, että pujottelu ei nyt sinänsä ole riski, vaan päinvastoin se on erään tapaa jopa lihashuollollinen liike. Mutta joka tapauksessa A-este oli suurempi kuin riski kuin vaikka putki. Totta kai putkessa nyt oli tietysti omat rakenneongelmas, se sisäpinnan ryppyisyys tai se, että koira osuu ylipäätään putkeen, joka menee lähinnä ehkä fokustekniikkapuolelle, jossain määrin jopa infrastruktuuriin. Mutta kontaktipinnat, niiden opettelu oli se, mikä katsottiin niihin kohtuullisen hankalaksi, riskaapeliksi. Siinä oli paljon sellaisia, minkä takia koirat oli, ei nyt välttämättä sairaslomilla, mutta olisi saattanut tapahtua pahempaakin. Hypyt. Agilityn sydän ja sielu niin sanotusti. Hypyt on se suurin riskikohta ehdottomasti. Se tuli useimmin esille, sen takia se on merkattu ykkösellä. Infrastruktuuri, eli se, miten esteet on rakennettu, miten hallit on rakennettu, miten rata on suunniteltu, oli toinen kohta, missä tuli huomattavan paljon huomioita. Odotusaika, eli lähinnä siihen kuuluu se, että miten valmistaudutaan työhön, mutta myös se ihan fyysinen odottaminen, mutta laajemmassa merkityksessä odottaminen. Alusta, missä juostaan, hiekkakeinonurmi, niin poispäin. Ja ehdottomana kakkosena lähes yhtä monta kertaa, mitä tuli itse hypyt, niin oli esteet. Ja siellä tulee nimenomaan tämä A-estekysymys ja niin poispäin tulee vastaan. Kolmas eräänlainen keskittynyt ongelmarypäs löytyy koiran fysiikan puolelta. Siellä tuli useampi kohta, mistä minä lisäsin osan. Osa tuli osallistujilta. Mennään ne myöhemmässä vaiheessa läpi. Kuvaus pitää sisällään lonkat, eli tämä ennakkoterveys. Pääosin puhutaan selän kuvaamisesta, etupään kuvaamisesta, lonkan kuvaamisesta. Huolto, mitä koiralle tehdään, miten sitä lämmitellään, jäähdytellään ja niin poispäin. Vammat, lähinnä ne piilevät vammat, ylirasitusvammat ja muut, mitkä huomataan vasta jonkun ajan kuluttua. Niissä on paljonkin ongelmakohtia. Ahneus, siinä me tullaan puhumaan aika paljonkin treenareista, valitettavasti. Aika monet ongelmat olisi poistettavissa, jos meillä ei olisi ihmistä siellä. Tämä valitettavasti on näin. Ihminen on, olkoonkin, että se on se motivaattori, mikä saa koiran menemään radan läpi, mutta hirvittävän useasti koiran epäonnistumiset johtuu treenarin, handlerin, ohjaajan, kouluttajan omista virheistä. Ja sama juttu vammojen ja tapaturmien suhteen.
voima, eli fyysinen voima, fyysinen ketteryys, niin poispäin. Mennään sitä asiaa läpi myös jonkun verran. Ja koordinaatio, joka kuuluisi periaatteessa tuohon voimapuoleen, mutta koordinaatio oli kolmanneksi eniten mainittu ongelmakohta. Eli miten koira hallitsee hyppys. Tähänhän perustuu hyppykurssit ja muut puhtaasti koordinaation hakemiseen. Mutta tässä oli nimenomaan nämä meidän varsinaiset pääryhmät, mitkä keskusteluaikaa tuli, mistä eniten puhuttiin ja mitä eniten mietittiin. Jokainen tai osa näistä johtaa sitten tänne, eli vammoihin. No vammois kuuluu totta kai, siis ylipäätään kaikki terveydelliset ongelmat. Se, että jos koiralla on olkapääongelma jo valmiiksi, sillä on ODD tai jotain muuta, niin mä olen ottanut sen vammoihin mukaan. Ylipäätään kaikki fyysinen probleema, on se sitten tassuanturoitten hiertyminen auki, bicepsjänteen tulehdus, spondyloosi aiheuttama kipu. Ei, mä en halus puhua murtumista, niitäkin on ruvennut tulemaan jo agilitissa. Kaikki kuuluu tuonne vammapuolelle. Ylirasitusoireet, ylikunto-oireet, kaikki on vammoja, kaikki johtaa tänne. Ja just sen takia tämä agifaktori 1 pistettiin pystyyn, että me saataisiin katkottu kaikki, mitkä johtaa tänne vammapuolelle. Että saataisiin ne pois. Saadaan pidetty vaan hypyt, kontaktit niin poispäin niin hyvin paketissa, että niistä ei aiheutuisi vammoja. Mutta lähdetään seuraavaksi menemään vähän tarkemmin läpi, että mitä näistä ryhmistä oikein ihan aidosti löytyy ajateltavaa.